No niin, hyvää huomenta ja terveisiä kaikille täältä Suomen pääkaupungista, Helsingistä. Eduskuntatalolla huomaatte, niin olen eduskunnan vanhin, eli ikäpuhemies. Tähän rooliin kuuluu avata aina istuntokauden alussa ensimmäiset täysistunnot, joissa valitaan puheenjohtaja ja kaksi varapuhemiestä. Yrittäjyys on tärkeää, koska meitä Suomessa on 5,4 miljoonaa asukasta. Kaikki suomalaiset eivät voi olla seurakunnan, peruskunnan tai kuntayhtiön palveluksessa tai valtion palveluksessa. Muuten jäisivät tulot valtiolle saamatta. Työssä käyvistä henkilöistä noin 10% hankkii itsensä ja hankkii elantonsa yrittäjyydestä. Ja tässä mielessä se on erittäin tärkeää. Minä olen tykästynyt niin sanottuihin pienyrittäjien 1-2 hengen yrityksiin, perheyrityksiin, koska he työllistävät siinä itsensä, perheensä ja luovat työpaikkoja myöskin muille. Minäkin olen 8-lapsen työläiskodin vanhin, että tämä apu, joka sotien jälkeen oli tosiaan, oli paljon köyhiä perheitä, ne oli paikallaan. Ja hyvän tekeväisyys kaiken laajasta laittaa on minun mielestä erilainen asia. Ja totesin, niin henkilöt, jotka sen eteen uhraavat vapaa-aikaansa, niin heitä arvostan niitä.